lisäämme nyt käyttäjiä tänne Moodleen. Voit tehdä sen kahdella eri tavalla. Menemme ensin kurssin ylläpitoon ja käyttäjän hallintaan. Aloitamme ensin lisäämällä oppilaat yksi toisensa jälkeen ja opettaja tekee tämän manuaalisesti. Menemme tähän lisää osallistujia ja voimme tästä hakea. Tällä tavalla voimme hakea ainoastaan niitä oppilaita, jotka ovat rekisteröityneet itse tänne Moodleen. Löydän kurssini oppilaat ja klikkaan lisää. Ja oppilas näkyy tässä listassa. Toinen tapa perustuu itse rekisteröitymiseen ja on opettajan kannalta paljon helpompi. Ja se tehdään näin. Valitaan osallistujien lisäämistavat. Ja näemme tässä, että itse rekisteröityminen ei ole vielä aktivoitu. Eli otamme sen käyttöön klikkaamalla silmää. Menemme tästä asetuksiin. Jos haluamme, voimme antaa tälle nimen, mutta ei ole pakollista. Tämä on aktivoitu ja sallii uudet itserekisteröitymiset. Ja kohtaan kurssiavain käytämme jotain yksinkertaista sanaa. Tämä vastaa aika lailla porttikoodia. Eli tällä ei estetä, mutta tällä voidaan tehdä hankalaksi ei-kutsutuille vieraille. Tässä kannattaa käyttää jotain yksinkertaista kurssiavainta. Esimerkiksi omenaa. Ja tämän kerrot osallistujille, kerrot sen luokallesi, joko suoraan tai sitten mailin kautta, ja tämän sanan oppilaat sitten tarvitsevat. Voit määritellä, minkä ajanjakson sisänä voi rekisteröityä, ja voit määritellä, mikä on osallistujamäärän yläraja. Ja viesti, minkä kirjoitat tähän, lähetetään automaattisesti jokaiselle sähköpostin kautta. Oppilas kirjautuu Moodleen. Oppilas löytää kurssin, mihin hän haluaa osallistua. Näkee, että tässä on itserekisteröityminen voimassa. Klikkaa kurssin nimeä. Ja jos hän tietää kurssiavaimen, niin hän pääsee itse omin neuvoin tälle kurssille.